Päivää täältä Kaisa Niemestä. Olemme tänään kasvitieteellisen puutarhan ilmatieteen laitoksen sääasemalla. Kuten tästä sääkartasta näemme, meillä on etelässä tänään vähän mustia pilviä ja saattaa paikoin sadetta. Tuolla vähän noita kirkkaitakin pisteitä näkyy. Täällä Lapissa pohjoisessa on aivan vähän aurinkoista, kuten näemme näistä hieman tummennevista lasista. Käsivarren Lappi on hyvin selkeä. Keski-Suomessa on normaali kevätsää. Lämpötila on tänään -5 ja +10 asteen paikalla koko Suomessa. Ja takaisin studioon. Kauniissa siniharvaassa kivitalossa, joka on rakennettu vuonna 1757, asui muinoin henkilö nimeltä kauppaneuvos Johan Cederholm, jonka murhasi hänen palvelijansa Ilja Muskov, joka olikin oikeasti venäläinen salakuljettaja. Ilja Muskov sai Johanin testamentissa tämän talon ja asui siinä pitkään Cederholmin kuoleman jälkeen. Nykyään tämä talo toimii Helsingin kaupungin museona. Nyt lähdemme Kuninkaan porttia Sano minun sanoneeni, me olemme tänne kuoleva.
videopätkässä testaamme demokratian uutta keinoa. Kilpajuoksua. Ideana pyöri tolppaan ympäri yksi kerrallaan. Näin. Nyt näemme tässä kaksi juoksijaa. Toinen toisesta suunnasta ja toinen toisesta suunnasta. Tämä toinen juoksija on aivan selvästi nopeampi. Mutta katsokaa, hän fuskaa. Hän pujottelee. Toinen juoksee ympyrää. Mikä kardinaalin munaus. Ja sieltä hän saapuu. Fuskaaja. Voi tätä häpeän määrää. Miten hän saattoikaan tehdä tällaisen ihmiskunnalle? Demokratia on pettänyt. Valheellisin keinoin käytämme tätä kaunista tapaa hyväksemme. Ja tuolla toinen surkea häviäjä, joka vain kävelee kävelemistään. Tämä tästä tällä erää. Kiitos.